Ottaa oikein hienoja kuvia. Aivan tuottaa näitä helvetin hienoja uusia puhelimia tänne Jorpan. Niin. Tässä on yllättävän hyvä tuo 8 meganko täällä. Kamera, niin on. Tosi hyvä. Tosi tarkka. Niin. Kun ajattelee, että Vaihdetaan taas sienusta, kun vaan taas just. nyt mä vähän aikaa vilimaan tätä. Ai siellä on videot. Niin, että näkee vähän kuinka syvällä. Onko näyttäkö, että mun on persi ihan märkänä? Näyttää. Ruskealta. Otetaan Mia kohta niitä kuvia lisää. Lähti. Hyvin rapa lensi. Aika nätisti lensi. Vähempänä kuin olisi ollut, niin olisi saanut suihku. Mutta hän kylpy. Aika syvällä tuo toinenkin auto on. Oi! Onko se äsken vähän väheni, kun alkoi tuulet? Vai kuvittelinko? Joo, väheni. Se ei joku sitä hirvilimuusta, vaan ne oikeesti väheni. Niinkö? Lähti ihan oikeasti. Ihan oikeesti. Eikä nää sajannut. Sitten kun meillä kun Pete oli ostanut sitä punaviiniä, niin jotenkin tuntuu kesäaikaa, että mulla on valakkaria tuolla. Kävin
pulloon niin tämän verran valkkaria pohjalle ja vissyä päälle. Se on tosi Niinkö? hyvä. Joo. Se on oikein semmonen kesäinen. Niin onkin. Ja semmonen, että pystyy silleen niinku juomalla pistää. Niin. Ihan Ei tosi. oikein mistään mukista voi tulla viinin kanssa. Ai eikö? Mulla on kyllä semmonen niinku semmonen korollinen lasi tuolla kyllä viinilasi. Taas niin pistää viiniä tuolla auton Niin. lattialla, kun pahaa. Niinpä. Jatketaankohan me eteenpäin? Taaksepäin. Mutta oli yllättävän kovin. Pitkä alkoi tuossa lähteä. Heijaa. Oliko se siinä? Mä niin paljon sinne pissalle täältä menossa. Mä käynyt varmaan sen 5 kertaa. Ainakin. Ymmärrä sitä nyt jatkuvaa.